Heräsin radion kohinaan ja ulvaisuihin. Joku etsi kanavaa kohdalleen ja löysi lopulta tasaisesti solivan puhevirran. Juuri saamamme tiedon mukaan Neuvostoliitto on irtisanonut hyökkäämättömyyssopimuksen. Oikea polvi tuntui märältä. Niskaa kuumotti. Hajanainen aamunto kaikui metsien suojassa. Kuulin ensin vain yksittäisen sanan. Pääni oli yhtäkkiä kirkas, haistoin sulavan lumen, aserasvan, hikisen ruumiin. Painuin aitaa vasten ja katselin Hyrsylään johtavaa tietä tähtäimen yli. Kaikki oli kuin unta. Jonkun muun unta.